Tampere Unitedin uusi puolustuspään hankinta on Mauno Sirén. Tervetuloa seuraan. Kiitos. Koko ura mennyt Ilveksessä tähän hetkeen asti. Nyt on sinistä päällä. Päällimmäiset ajatukset tästä. Joo, Ilveksessä on ollut junnuuran kokonaan ja nyt sitten yli-ikäisenä tuli mahkut tulla Tammuun kokeilemaan, että mitä vähän niin kuin kovemmalla tasolla pärjäisi ja hyvillä fiiliksillä. Hyvillä fiiliksillä Tammuun. Missä vaiheessa tulit mukaan tähän harjoittelevaan porukkaan? Heti tästä tämän vuoden alusta ollut mukana, että tuossa vuodenvaihteessa Suon Syrjä pisti viesti, että tunko mukaan. Ehdottomasti tuli. Pelasit tuossa viime viikon sunnuntaina olevassa TPT-ottelussa. Mikä fiilis jäi tuosta ottelusta? No vähän sekavaa vielä toi pelaaminen. Et paljon uusia äijä siinä ja vähän eri systeemi, minä olen tottunut pelaamaan, mutta kyllä se siitä pitäisi lähteä kyllä kulkemaan. Siinä taisi vähän nähdä, että joukkuetta vähän harmitti, että ei ollut kuitenkaan kakkosen joukkuetta vastassa. No joo, olihan se vähän silleen, että kaikki ootti, että se Lahti olisi tullut, mutta no, hyvä, että saatiin kuitenkin joku peli siihen. Puolustuspäässä alkaa olla aika kova kilpailu noista pelipaikoista. Miten ajattelit heittää itsesi, millä tavalla saadaan se pelipaikka sitten sieltä avauksesta otettua, vai onko se tavoite? Joo, ehdottomasti se on tavoite, että avauksesta saisi sen pelipaikan, ja eikä siihen muu kuin, että painaa aina täysiä menee reeneissä, ja näyttää, että on se paikan arvoinen. Sä pelaat myös futsaalia tässä jalkapallon ohella. PP70 on seura siellä puolella. Onko sulle kumpi laji tällä hetkellä tuntuu enemmän omalta vai meneekö nää sillä lailla käsi kädessä? Kyllä tää jalkapallo on ihan ykköslaji ja sitten futsalia mitä nyt sitten ehtii, niin silleen on järjestelty. Sanoit, että tulit yli-ikäisenä sieltä Ilveksestä nyt sitten pois, niin miten toi Ilveksen juniorivuodet sitten oli, että se varmaan on erittäin hyvä koulu kuitenkin tamperelaiselle jalkapalloilijalle kulkea se polku. Joo, kyllä se on ihan tosi hyvä, että siellä pääsi niin kuin edustusjoukkojen kanssa kokeilemaan muutamaan otteeseen, mutta ei sitten mitään sopimusta sieltä ja sai sielläkin ihan hyviä kokemuksia kaikennäköisistä junnuja SM-sarjasta ja muutamasta harkkapelistä miesten kanssakin. Mä esitän sen kysymyksen, minkä mä oon esittänyt tässä aikaisemminkin, niin onko sun mielestä semmosia hyviä vaihtoehtoja pelaajalla, joka tulee Ilveksen junnuissa tähän ikään, että onko Tampere United tällä hetkellä oikeasti se paras vaihtoehto, jos haluaa mennä uralla eteenpäin? No kyllä, se on tässä niin kuin TPV ja Tammu, tällainen kakkosta pelaavat joukkueet, ne on aika, se on ihan hyvä taso silleen junnujen jälkeen tulleen, jos haluaa vielä eteenpäin kehittyä pelaajana. Ja Tammu oli heti se valinta selkeä näistä? Kyllä, Tammu on. Kiitos haastattelusta. Tervetuloa seuraan. Kiitoksia.